Joo, no ei Se, tästä tule lisäsäätöä. Mä survasin tämän poikki, kun mä näytin tätä kirjahyllyä ja nyt se pyörii käänne, ei hätää, mä jatkan sun kuvaamista. Tää on oikein tästä kunnon indie-tuotannon säätöä meininkiä. Eli tää katkesi, kun mä menin hakemaan tuen, ettei tää hirveästi liehu tää kuva, kun mun kädet alkaa väsyä. Mutta me oltiin siis tossa huumorin korkein muuto on itseyrinen ja mä en ole kovin niin kuin, nyt näissä tehokas ja tätä tehdään indie-tuotannon ehdoin hyvällä meiningillä. Me oltiin puhumassa siitä, niin kuin, että Mass Breeding oli vuoden kasvattaja 21 ja luultavasti toi ei tullut enää mukaan, kun mä olin survassut tämän kiinni tämän nauhoituksen. Mä kysyin, että monta kertaa Kemppitalli oli vuoden kasvattaja silloin, kun sä olit Kemppitallin toimitusjohtaja. Sinä on osaomistaja. Taisi olla 4 kertaa silloin ja tämä Mass Breedingin on nyt sitten 5. Oltaisiin voitu ottaa useamminkin, mutta kyllähän se aina Ei oli niin vanhan silleen... aikaan oli se, että mikä tietysti voidaan keskustella, että saattoi olla ihan oikeinkin, että niin kun annettiin pienemmille kasvattajille välillä, vaikka Kemppi dominoi täysin näillä oreillaan, ruokittiin ikään kuin sitä, että se on sitten niin kuin taas maku- ja arvokysymys, että oliko se, että miten se piti tehdä, että palkita absoluuttisesti paras, vaikka tosiaan reilulla tavalla palkita niitä yhtä lailla hirveän hyvää työtä tietyillä resursseilla tekeviä niin kuin pienempiä operaatioita. Mutta okei, tähän mä niin kuin menin paljolti siitä, että mä alleviivaan niille meidän katsojista, jotka niin kuin tulee tähän puhtaasti Betsari-puolelta, niin tätä niin kuin Maken kompetenssia ja ammattitaitoa. Ja tästä jatketaankin hyppäämällä sitten, vielä tuohon niin kuin parannusaikaisuusjuttuun, niin scrollaa Suomessa isoimpien ikäluokkien oriita nopeasti pääsi läpi, vaikka Ruotsissakin, koska Suomesta pelataan tosi paljon Ruotsiin nykyisin. No miksei Ranska, mutta lähinnä Suomi-Ruotsi-Ranskan järjestyksessä. Että tuleeko sulle niin kuin Laviuun kontra toiseen suuntaan Zola Bokon ohella jotain tällaista konkretiaa epäsuhdasta, että se parannuskäyrä ei ole tämä keskimääräinen. Että hyvä varsa menee 17, hyvä varsa on siis 2000 faravoltin vermossa. Kauden lopulla se menee 14,5. Kun se palaa 4-vuotiaana, niin se menee aikaisessa vaiheessa vähän alle 14, on jossakin 13,5, 13 uransa lopulla. Ja sitten se marssii hyväksi ykkösvaraiksi, menee 12 seuraavana vuonna. Ja jos sitten tulee Etlopes-hevonen, niin meiltä rupeaa niin kun sit jo loppuun noin Rex-ratingit, tulee nollat vastaan. Jos tuommoinen on se normaali kehityskulku, niin kun, mitä muita niin kun selkeästi silmiinpistäviä oriita näistä enemmän jälkeläisiä jättäneistä orista tulee sulle mieleen tällaisena niin kuin kehitystahti epäsuhtana, kun solapokotaan toiseen suuntaan Laviuun? No Ruotsissa varmaan sellaisia oriita pitäisi sanoa näin ulkomuistista ja jotain varmasti unohtaen, niin voisi olla Ridley Express ja Goo Goo Gaga, joiden valmentajasta riippumatta kehityskulku ja kehitys jatkuu jatkuvasti niin kauan, kun ne on terveitä ne hevoset, ja ne on sen takia Ruotsin ehkä tällä hetkellä siellä astuvista ne parhaat oriit. Joo. Ja jos Ranskasta katsoo, niin totta kai Ready Cash ja Ready Cash yhdistettymä Laviuhun oli poikkeuksellinen menestystarina. Nyt kummatkin on pois käytöstä, Laviu ja Ready Cash, ja Ranska on ainakin omien sanojensa mukaan Ranskan ammattilaiset pelkää, että pystyy he kilpailemaan nyt kansainvälisillä markkinoilla yhtä hyvin, kun ei ole enää näitä 2 poikkeuksellista oria. Joo. Ja varsinkin sen takia, että Ready Cashin pojat, mitä on kymmeniä ja kymmeniä siitoksessa ympäri maailmaa, niin jostain syystä yksikään niistä ei ole saavuttanut niihin asetettuja valtavia odotuksia. Lähimpänä sitä on ollut tietysti toi Ridley Express, mutta sekin on vaan just se, mitä oli odotettu. Yksikään ei ole niin kuin ylittänyt odotuksia, ja se on ehkä kyse siitä, että suurin osa niistä tietysti on Ready Cashin poikia, ja usein niillä on emäpuolella Laviu tai Cocktailiet, mikä tarkoittaa sitä, että niitä oman aikansa parhaita tammoja, eli Cocktailiet ja Laviu tammoja ei voikaan enää astuttaa Ready Cashin pojilla. Just.
Ja se Tulee taas tavallaan tarkoittaa, tämä että alla olevaan, niin kuin mistä tehdään tilastollisia johtopäätöksiä, ja se on tietyllä tavalla vääristynyt se alla olevaa kyllä jakama, mistä tammamateriaali, mitä ne saa, Juuri. on Tämä vääristynyt. on tärkeää, jatka. Ja ne jostain syystä näyttäisi, että jos sulla on mikä tahansa Ready-Cashin poika, niin niillä taas ei ole näiden parhaiden huippuorien vertaista läpi elämän jatkuvaa potentiaalia parantaa ja parantaa. Joo. Ja se on jännää, että se tulee niin paljon, että sama oli tietysti monella muullakin huippuurilla ympäri maailman, että se ei ole niin epätavallista. Ja sitten on paljon niitä, missä totopeleissä pitää aina muistaa, että ei kannata pelata väärän oriin vääräsukupuolista varsaa, koska on oriita, millä selkeästi on heikompi periyttäminen orivarsoilla ja taas sitten niitä, millä on selvästi parempi periyttäminen tammavarsoilla. Tämän hetken ehkä tunnetuin ja arvostetuin sellainen on Valner. Ja Valnerhan on huippuori maailmassa, maailman top 3 siitosori kiistatta, mutta sen tammavarsoissa se on maailman paras ja ne kehittyy ja parantaa ja voittaa isoja lähtöjä, mutta orit ei ole lähellekään samaa tasoa. Nyt me ollaan ihan älyttömän herkullisessa aiheessa. Tässä on pari juttua, että niin kun sä oot mun oppiinsa ja mä oon melkein kaikesta samaa mieltä, koska ymmärrettävästi mä oon kuullut sulta, mä oon testannut, miettinyt, pohdiskellut täsmäksi muuhun yleisen niin kuin hevosmaailman kuvaan ja logiikkaan. Ja lähes poikkeuksetta mä päätyin, että vau, että nohan se just on, että en tullut ajatelleeksi tätä näin tämä on. Mutta tämä, mitä moni muukin sanoo, ja moni yhtä lailla todella skarppi äijä sanoo kuin sinä, että noi on, tän ja tän orin jälkeen menee tai tammat ei mene tai toisinpäin. Ja myös nämä laukkaurheilun vastaavat Martti Alaseppälät sanoo näin. Ja niin kun, joidenkin oritten kohdalla kieltämättä ne rupeaa jo olemaan tilastollisesti merkittäviä juttuja. Olkoonkin, että sitten voidaan taas niin kun mennä tähän erilaiseen äsken sivuttuun, mistä otoksesta puhutaan. En viivytä tätä nauhaa liikaa oikeasti perustella noita. Mutta tämä ydinkysymys on, että oletko sä vakuuttunut, että noin on todella merkittävistä otoksista? Mä teen ihan hölmöltä kuulostavan kysymyksen sen takia, että niin kuin maailmassa on paljon sellaisia niin kuin käsityksiä, mitkä ei ole ollut tilastotieteellisesti perusteltuja, mutta niin sanottu vahvistusharha alkaa ruokkia niistä kiveen hakattuja totuuksia, monesta myyteistäkin, koska me kiinnitetään aina huomiota siihen, kun niin sattuu olemaan, ja ikinä ei siihen, kun tulee vastakkaista informaatiota. Eli onko sun mielestä riittävä tilastollinen näyttö, että voitaisiin sanoa, että on ero jonkun oriin jälkeläistöllä, orilla ja tamman välillä, että se niin kuin ylittäisi satunnaisuuden, ja B, jos sun vastaus on, että kyllä siihen on näyttö ja että löytyy tilastollinen merkittävyys, niin minkä ihmeen takia noin olisi geeniteoreettisesti? Sä oot guru, mutta tämä on huono haastattelu, jos mä en kyseenalaista. Totta kai, ja pitää kyseenalaistaa. Valnerin kohdalla se on näin ja siitä on jo olemassa näyttö. Se näkyy jopa niinkin huomattavassa asiassa kuin varsojen hinnassa, kun ne myydään 1-vuotiaana. Okei, ja markkina ei ole tyhmä, jatka. Paitsi Ruotsissa, jossa ihmiset on aika huonoja seuraamaan markkinaa ja tekee usein ostopäätöksiä esimerkiksi muodin ja muun vastaavan tasolla. Ja ne on paljon huonompia löytämään ja ostamaan fiksulla hinnalla hevosia huutokaupasta. Ne maksaa ylihintaa muodista ja hyvistä yksilöistä alihintaa, kun ei ymmärrä. Se on jännää, että ruotsalaiset on näin, mutta ne vaan on. Ja esimerkiksi, hyvä esimerkki tästä nyt on vaikka sitten Gugu Gagaa, millä ruotsalaiset ajattelee, että orivarsat on hyviä ja tammoille ei tee mitään, ja sen takia tammoja myydään huomattavalla alihinnalla huutokaupassa, ja ne ei edes pääse parhaisiin talloihin treeniin, kun ne olettaa heti, että ne on huonoja. Vaikka fakta taas on näyttänyt, että ne ruotsalaiset on ihan väärässä, että Gugu Gagaa tammatkin on hyviä. Tähän mä oon pakko keskeyttää 30 sekuntia, niin kun teet tuon jatkovastauksen, miksi olisi geneettisesti. Mä tunnin puukon iskun selässäni. Hannu Laakkonen Ypäjän huutokaupassa, niin satuttiin tapaan sinne ihan tuolla, ja Hannu ei ymmärrettävästi syystä riskinhallinnallisesti ottaa mua jakamaan rahallista riskiä yhdestä Gugu Gaga tammasta. Ajattelin, että musta saisi taas niin kuin ihan hauskan
lisähahmo siihen kimppaan. Ja mä sitten totesin, että mun ajankäyttö on nyt niin kuin langoilla, että mä en voi lähteä tuohon, mutta mä pari päivää mietin sitä, että olisiko sittenkin lähtenyt. Ja nyt kun sä sanot tän, niin mua kaduttaa, mun täytyy varmaan soittaa Hannulle ja kysyä, että pääseekö kovemmalla hinnalla yhä. Tämä oli pakko heittää tähän, koska tämä sattui. Ja mä en ole ikinä Vuoksenmaan TV:ssä mennyt karkuun tällaista tiettyä tunnetta ja omakohtaisuutta, mutta hyvä. Toi oli varsin perusteltu ja hyvä esimerkki. Ja Valnerissa alkaa jo olla otoskokoja. Monta Valnerin varsaa on syntynyt maailmaan? Suuruusluokkana. Oletetaan nyt, että ne ensimmäiset nyt taitaa olla sitten 6-vuotiaita. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt on 7. ikäluokka vai 6. Ja oletetaan, että jokaisessa on vähän yli 100 varsaa, niin lähestytään varmaan 700. Jolloin on pyöreästi 350 orittia tammaa ja me tullaan lähinnä siihen, että minkä ihmiset mieltää pettymykseksi ja suorituksen ylittämiseksi. Kyllä mä nyt alan niin kuin uskoa, että ainakin tällaisista Valnerin tapauksista hommista niin voidaan sanoa, että tammattaurit voisi olla erilaisia. Mutta hyvä, jos niin on, niin miksi ihmeessä? Mä luulen, että sillä on kyse tuosta hormonierityksestä ja hormonien toiminnasta ja sitten siitä, minkälaista rakennetta se hevonen jättää tiettyyn osaan sen hevosen kroppaa. Joo. Niin kuin sinäkin, sulla on paljon sellaisia asioita, mitkä tulee sun isästä. Joo. Niin on Valnerin pojillakin paljon, mitkä tulee isästä. Ja kun sieltä tulee sellaisia asioita, niin jotkut niistä on sellaisia ominaisuuksia, mitkä heikentää sen hevosen kykyä voittaa lähtöjä. Joo. Valnerin pojilla se on hiukan raskas kroppa tammoihin verrattuna. Joo. Ja toiseksi huono keskittymiskyky silloin, kun ollaan vaikka startissa, mikä johtaa siihen, että ne monasti kuumenee liikaa ja sitten ne menee kovempaa kuin kuski haluaa. Joo, mikä on nykyraviurheilussa ihan niin kuin kammottava handikappi. Kyllä, se on iso handikaappi ja nämä kaksi yhdessä niin kuin on näyttäisi selkeästi niin kuin heikentävän Valnerin orivarsojen. Ne on edelleen hyviä ja se on edelleen orijälkeläisilläkin yksi parhaista oreista. Joo. Mutta kun se on tammanjälkeläisillä paljon parempi, että Valnerissa käy niin, että tammanjälkeläinen, sama määrä tammanjälkeläisiä voittaa enemmän rahaa kuin oreja, mikä on aivan poikkeuksellista raviurheilussa, kun sä itsekin tiedät, että orit voittaa 70% yleensä rahoista ja tammat 30%. Jos on ori, millä tammat voittaakin 60 ja orit 40, niin silloin tällainen dialemma on olemassa. Silloinhan me ollaan taas, mä oon niin tyytyväinen, kun me ollaan tästä ihan tämän tasoisesta yleisestä tieteestä eri vaiheista tätä haastattelua pystytty pudottaa niin kuin konkretioihin. Mutta nyt kun, mitä sä sanoit tästä, että on tiettyjä orita, ketkä jättää niin kuin selkeästi heikompia tammajälkeläisiä kuin orijälkeläisiä, mehän voitaisiin ajatella, että nyt ne tammat kulkee myös vedonlyöntimarkkinalla jonkin verran niin kuin liian korkealla maineella, jolloin ne usein näyttäytyy alikertoimisena vetotilanteen. Ja lisäksi, kun mä nyt paljastan tästä myös meidän omaa tutkimusta ja me halutaan niin kuin Vuoksenmaan TV:ssä oikeasti palvella vedonlyöjiä, niin se on tosi seikka, että jos pelattaisiin kaikkia tammoja tai oriita läpi ton niin kuin kaikki maailman lähdöt, niin me hävittäisiin muutama prosentti enemmän tammoilla. Eli tämä tammat kilpailutilanteessa ja myös niissä lähdöissä, kun orit ja tammat vastakkain, se on entistä voimakkaampi. Eli kun tammat on ylipäätänsä huonompi, samat pätee, jos ottaisiin vain suosikkeja, jolloin favorite bias ei sekoita tätä asiaa. Hyvä. Jos tammat on ylipäätänsä huonoja pelikohteita ja niitä vastaan pitää, sä voit kaksareissa eliminoida jonkun suosikkitamman alikertoimisena. Ne tulee silloin tällainen, ne tulee liian harvoin. Niin tämähän voisi tarkoittaa, että tästä meidän tuotannosta taas irrotettu vihje pelaa aina niitä tammoja vastaan, jotka on sen sellaisen oriin jälkeläisiä, missä tammat on orita huonompia. Niin mä väitän, että tämä strategia voi olla aika lähellä omillaan pitävää. Ja jos tuohon liittää jotain niin kuin vähänkin edistyneempää, niin me voidaan olla ihan jo 105 palautuksessa. Joo, varmaan 105 palautuksessa, mutta sitten jos muistaa sen ensimmäisen raviurheilun säännön, eli ei ole sellaista sääntöä, minne ei ole poikkeusta. Ei tietenkään. Siis sitten sä pääset siitä 105-110. Joo, ja sitten jos sen poikkeukset hakee jollakin järkevällä, luovalla,
edellytyksenä. Sitten tulee toinen juttu, minkä mä oon sanonut monessa muussa yhteydessä, että mitä enemmän on kokemusta, sitä enemmän voi luottaa intuitioon tai hiljaiseen tietoon, tai rakkaalla lapsella on monta nimeä. Mutta jos niin kun ihminen tulee täysikäiseksi 18-vuotiaana ja avaa ekan pelitilinsä, niin silloin mä melkein sanoisin, että niiden pitää pysyä kurinalaisissa strategioissa ja jättää tekemättä mitään niin kun sankariyritelmiä, että mä itse kyllä pystyn keksiin tämän niin kun poikkeuksen. Joo, mutta mun pitää sanoa tähän yksi asia. Mäkin olen elänyt ja nähnyt paljon petsareita ja paljon hevosjalostajia ja muuta. On vaan ihmisiä, jotka on siihenkin alaan paljon lahjakkaampia kuin toiset. Niin mä sanoisin asian näin, että jos on lahjakkaampi kuin toinen, niin se kokemus ei ole kaikki asia, vaan asia kulkee niin päin, että toinen oppii saman asian usein vuodessa, kun toinen ei opi 30 vuodessa. Jolloin sä kannustaisit näitä niin kuin semmoisia hevospelejä, mitkä alkaa jonkinlaisella tilastollisella merkittävällä nähdä, että ne on pärjääviä, niin jos mä tulkitsin oikein, niin sä rohkaisit niitä jo aikaisessa vaiheessa uraa luottaa intuitioon, erikoistilanteisiin ja olla juuttumatta malleihin, koska silloinhan ne saattaisi olla tätä lahjakasta porukkaa, mikä on oppinut nopeammin. Joo, jos mä sanon, että mä olin 16-17-vuotias, kun mä opettelin sellaisen ja tosiaan kokeilemalla näin sen, että kun mä vertasin sitä informaatiota, mitä mä sain esimerkiksi videovihjeistä tai kuskien tai valmentajien haastatteluista, niin mä opin, että 80% niistä haastatelluista antaa huonomman informaation kuin mitä mä itse näen sitä hevosta lämmityksessä. Nyt me ollaan niin tärkeässä kuunnella vaan asiassa. sitä 20%, mitkä oikeasti ymmärtää, mitä ne puhuu. Ja sitten pitää muistaa se, että ikuinen totuus on se, että jos sä oot totopelaajien tai minkä tahansa juttusilla, ja sä tapaat ihmisen, joka sanoo, että on mulla huonot tuurit, että taas tää huono tuuri kävi. Ja kun sä kuuntelet sitä 2 vuotta sitä ihmistä, niin sun pitää vain todeta, että ei sillä ihmisellä ollut huono tuuri, se oli väärällä alalla. Juuri näin, ja se huono tuuri, jatko. Nyt me ollaan niin tärkeässä asiassa. Mä oon kiitollinen sun ajasta. Mä tiedän, että sulla on paljon tehtävää. Sä silti palvelet meidän katsojia. Tästä huolimatta mä röyhkeästi pyydän 2 minuutin lisäystä tähän väliin, ennen kuin me mennään ihan lyhyesti lopussa näihin keleihin matkoihin. Nimittäin tämä, mitä sä sanoit lämmittelyistä, niin mä allekirjoitan sen. Ja sen asiaa mä korostan, sen lämmittelyjen ymmärtämisen, pelillisen tuotto-odotusarvon edun suuruus vaan kasvaa, kun muuta informaatiota on niin paljon enemmän, ja sitten meillä on itsellä hyvät mallit, hyvät tietokannat ja näet. Mä väitän, että niin kun kovin moni ei biittaa ESPC:tä tietojen hallinnassa, käsittelyssä, roboteissa tässä, mutta sen sijaan lämmittelyjen katsomisessa, niin jo tässä huoneessa on 2 miehen odotuksesta 1 parempi. Eli ajan takaa sitä, että niin kun, hyvätkin syndikaatit ja pelaajat voidaan piitata edistyneen lämmittelyn katsomisella. Ja nyt mä heitän tämän kysymyksen niin kuin ihan pikaisesti, vaikka tämä on niin kuin suvuista tämä meidän video, mutta tämä on niin tärkeää, että mä en malta olla kysymättä, kun mä oon audienssin sun luo tähän haastatteluun. Mitä katsoa lämmittelyssä? Kiteytä se muutamaan minuuttiin, mutta tämä on nyt oikeasti semmoinen, mikä mä saatan otsikoida tämän videon eri tavalla nyt, kun tämä tuli puheeksi. No, nämä katsojat saattaa mennä jonain kauniina päivänä kaupungille Helsingissä tai missä tahansa muualla. Joo. Ja nähdä siellä tuttuja ihmisiä. Joo. Se tuttu ihminen saattaa yhtenä päivänä olla krapulaisen ja huonotuulisen ja muuten sellaisen krämpin näköinen. Joo. Ja jonain toisena päivänä se on iloinen ja pirteä kuin enkeli. Joo. Sama näkyy hevosissa. Joo. Hevosilla on hyviä päiviä, on huonoja päiviä. Niin teidän pitää seurata sitä hevosta ja muistaa, mikä se on ollut aikaisemmin. Katsokaa se muutos. Ja katsokaa se homma. Sä tiedät, että kun Jorma on esimerkiksi suuttuneella tuulella, niin Jorman kanssa ei kannata mennä juttelemaan tyhmistä asioista tai antaa Jormalle tyhmiä ideoita. Mutta jos Jorma on hyvällä tuulella ja naureskelee niin kuin tällä hetkellä, niin sille voi sanoa ihan mitä vaan ja kaikki toimii. Toi on aika totta. Ja hevosympäristössä mä voisin niin kun ajatella, että toi on ehkä vielä enemmän totta. Ja koska niitä mitataan niin kun tavallaan yksinkertaisemmassa avaruudessa, että niitä tulee suorittamaan 2 tunnin ja provista puhuttaessa 5 minuutin kuluttua. Ja nyt toi perusperiaate, mä ostan ton ja kiitos näistä sanoista, mutta sitten kun mennään siihen, mitä
sä katsot nähdäksesi, onko ne krapulaisia vai hyvän tuulisia, niin onko se, onko se enemmän niin kuin ravirytmi, suoruus, lämmittelyn nopeus, ohille painaminen, onko nämä ne asiat, ennen vanhaa, mä muistan Sulvallassa, kun käytiin 70-luvulla, sä muistat sen kun kaikki on sekuntikelloa. Ja nykyisin hevosille lämmitetään niin kuin hiljemmin, joten harvoin päästään kellottamaan varsalle 12 allea jo. Niin mitä sä sanoisit, että mitä katsoa? Ensimmäisenä katsokaa sen hevosen ilmettä, silmää ja päätä ja korvia. Jos hevonen menee koko ajan korvat luimussa, silloin huono päivä. Jos hevonen menee niin, että korvat pelaa edestakaisin, se kuuntelee, se kattelee, se on kiinnostunut ympäristöstä, sen silmät loistaa, siellä on ilo silmissä ja siellä on tarmoa ja siellä on energiaa. Silloin ollaan lähellä pelikohdetta. Toinen on se rytmi siitä vauhdista, mitä se menee, niin hyväkuntoinen, hyvän päivän omaava hevonen on rytmikkäämpi. Mä sanoisin tätä, että jos joku on muusikko, joka on musiikillisesti lahjakkaan, niin Sören Nordin aina sanoi mulle, että poika, hän menee tuohon, kun sillä oli huono näkö Sörenillä myöhemmin. Joo. Se meni siihen tallimutkaan Joo. ja se pisti silmät kiinni. Ja se kuunteli sitä hevosen rytmiä siinä ravissa. Joo. Ja se oikeasti se kuuli, milloin sillä hevosella, mikä menee siitä ohi, se rytmi osuu kohdalleen. Koska silloin, kun se rytmi osuu kohdalleen, niin se hevonen jaksaa pitempään ja se pääsee kovempaan. Ja ei haaskaa energiaa mihinkään turhiin askeleisiin. Niin on sanottu monasti, ja mä oon huomannut, että sillä on totta. Mä oon huono musiikillisesti ja lahjaton, mutta musiikillisesti lahjakkaat ihmiset, kun ne uskoo omaan rytmitajuunsa ja uskoo omaan kuuloonsa, niin ne usein löytää erittäin hyviä pelikohteita hevosista, kun ne malttaa keskittyä, kuunnella, katsoa. Joo. Tämä on jännittävää. Mä lupaan, hyvät katsojat, mä tulen tekemään Maken kanssa vielä erillisen videon lämmittelystä, koska se on tosiaan niin tärkeää, siis joku toinen päivä ei tänään, niin tärkeää, niin rahanarvosta. Ja tuohon sun viimeiseen, mulla on ihan aivan konkreettinen esimerkki. Mun pikkusisko Johanna Vuoksimaa, mikä on niin kuin elokuvaohjaaja, mutta hän on kuitenkin niin kuin tehnyt musiikkia, sanottanut musiikkia, tehnyt kirjan, on musiikillisesti lahjakas. Niin hän käy pari kertaa vuodessa raveissa. Ja se on ällistyttävää, mikä on hänen niin kuin lämmittelyträkki, kun hän pelaa lähes pelkästään, ja ne on isokertomisia hevosia useasti. Ja niin kuin totta kai hän on varmana myös käynyt hyvä tsäkä mun nähden, ja taas on vahvistamisharha, eli mä muistan enemmän noita keissejä. Mutta mä uskon ihan täysin tähän, että mä oon jopa kirjoittanut mun kirjassa, mikä muuten tällä hetkellä menee äänikirjana, kuunnelkaa pois, niin mä oon kirjoittanut siellä, että jokaisen henkilön, jolla on normaali rytmitaju, niin kannattaa oikeasti uskoa, että pystyy ammentamaan jotain lämmittelystä. Ja nyt tämä on käsitelty, ollaan tämä haastattelu loppusuoralla, ja mennään sitten vielä sinne, että kun mä Vastarannan kiiskinä en suostu uskomaan, kun Racing Postissa ja englantilaisessa laukkomediassa niin puhutaan, että joku on niin kuin, mä voin just ostaa sen laukassa, missä lähdöt mennään enemmän samalla temmolla, sprintit, niin mä ymmärrän toki sen, että joku voi olla sprinteri laukkomerkityksessä ja toinen, kun se on 5 furlongin hevonen ja toinen on 2 maalin hevonen, kyllä. Mutta sitä mä en enää ymmärrä, kun puhutaan niin kuin sukumieltymyksillä, että kumpi on parempi maililla kontra maililla ja 200 metrillä, eli maili ja 1 furlong. Mä koen, että jopa laukassa jossakin kohtaa rupeaa sitten vauhdinjaot ja myös ympäristötekijät, eri asioiden yhteensopivuus, kelit ja matka, niin hämärryttämään sitä perushavaintoa. Mä oon tässä niin kuin vähän Vastarannan kiiski, mutta mä kuuntelen, miten sä näet tämän. Voidaanko sukujen perusteella merkittävällä tavalla ennustaa keli- ja matkamieltymyksiä? Joo, voidaan. Eli ensin keli. Jokaisella hevosella, kun on isä ja emä, niillä isältä ja emältä periytyy tietty ravirytmi ja ravityyli. Se voi olla korkeampi se liike ja jalan askel, se voi olla matalampi. Ja silloin kun pinta radassa on pehmeämpi, niin ne hevoset, mitkä on hyvin matalaliikkeisiä, niille tulee usein vaikeuksia, kun se kavio aina pikkasen uppoaa sinne hiekkaan,
tai Joo. rataan. Ja kun se lähtee sitä eteenpäin, niin se aina se ylös nostaminen, se joutuu tekemään sille sen hevoselle epänormaalin liikkeen, että se Just. saa sen jalan irti sieltä mudasta, Just. joka johtaa siihen, että se väsyy. Joo. Ja taas korkeampi liikkeinen hevonen voipi olla niin, että se selviää sitä kurakelista paljon paremmin, kun se nostaa sen normaalistikin oikeaan suuntaan sen jalkansa, ettei se jää niin kuin laahaamaan sinne mutaan. Tämä on mainiota. Ja nyt mä keskeytän sinut tässä kohtaa, koska tämä kuulostaa niin loogiselta. Ja tämä voi olla todella rahanarvoinen, kun mennään sitten ensi syksyyn. Tällä hetkellä Hollolassa niin on 26 astetta ja alkukesä kauneimmillaan, mutta pudota konkretiaksi taas näistä suositummista orjista Suomesta, Ruotsista ja vaikka Ranskastakin, niin joitakin, jos tulee heti mieleen esimerkkejä, mitkä kärsii hyvin paljon pehmeästä radasta tai vastaavasti, niin kun, ketkä on sellaisia, mitä sä voisit esimerkiksi odottaa merkittävää parannusta sukupohjaisesti, kun ollaan tultu talvikeleiltä ja kevätkeleiltä näille lentokeneille ja erityisesti kun kengättömyys voidaan käyttää täysmääräisesti melkein aina halutessa. Ja mitkä voisi olla niin kuin suku- ja keli ne menee aika paljon samoihin kohtiin, että usein samat hevoset kärsii eniten kurakelista, jotka myöskin parantaa eniten, kun ottaa kengät pois. No niin. Ja mun ymmärtääkseni 2 orjaa on maailmassa, mitkä selkeästi, ainakin mun ymmärryksen mukaan, hyötyy kengättömyydestä enemmän kuin muut. Ja ne on Ranskassa Laviju. Joo. Aivan selkeä korrelaatio siinä, että miten kengättömyys auttaa niitä. Ja miten ne parantaa suhteessa muihin hevosiin kengättöminä. Joo. Niin Laviju on ihan kuningas siinä. Just. Ja sitten USAssa Cantab Hall. Just. Cantab Hall hevosethan on maailman tällä hetkellä, väittäisin, että nopeimpia auton takaa. Joo. Sun kannattaa myös tietää, että jos sulla on Cantab Hallin hevonen tai jopa Cantab Hall isän isä, niin ne hevoset on nopeampia auton takaa, jos kuski päättää ladata kuin muut, vaikka niillä ei ole, vaikka yleensä luultaisiin, että niillä ei olisi lähtönopeutta. Mutta se on jossain siellä, jos sitä halutaan käyttää. Silloin kun se kuski haluaa käyttää, niin aina kun on Cantab Hall hevonen, niin se on varmasti nopea auton takaa ja nopea eka-askelilla myös voltista. Tässä sä taas niin kun tietoa muissakin asioissa upean avoimesti jakamana, niin sä yhtäkkiä, meidän haastattelussa tuli tällainenkin tieto suku- ja lähtönopeus, mitä mä en ollut tainnut käsikirjoittaa tähän, että toi on mainio. Suku on ehdottomasti riippuvainen asia, mikä tuottaa lähtönopeutta tai sitten menettää sitä. Just. Itse asiassa mä teen jatkokysymyksen. Mitkä on sun mielestä lähtöhitaita sukuja? Mistä tavalla niin kuin hevonen menettää näkymättömästi potentiaa ja ihan varmasti hirveän paljon pelillistä tuotto-odotusta, mitkä ei olekaan niin lähtönopeita? Amerikassa sellainen oli selkeästi pine chippi, koska niillä oli usein liian korkea takajalan liike. Ja kun tekee korkean takajalan liikkeen, niin silloin kun se pitää jalka nostaa ennen kuin se vie eteenpäin korkealle, niin siinä kuluu niin kuin energiaa ja aikaa. Just. Sä ymmärrät, että sä oot ollut fysiikan tunnilla, niin sä tiedät, että jos jalkaa vie suoraan yhtä linjaa pitkin edestakaisin, niin se on nopeampaa kuin viedä se yläkautta. Just. Ja pine chippi oli sellainen, millä lähtönopeus oli niin kuin, sanotaanko näin, niiden heikkous ja samoin hermot, mitkä sitten niitä hermostutti, kun kaverit meni ohi ekametrillä. Just, kun ei päässyt siitä tuon liikkeen takia. Joo. Ja sitten toinen sellainen on tietysti ranskalainen hevonen, minkä suvussa on mahdollisimman paljon ranskalaista ja mahdollisimman vähän jenkkiä. Silloin kun sulla on hevonen, minkä ranskalaisuusprosentti sen sukutaulussa nousee, niin samalla häviää lähtönopeutta. Just. Tässä on taas sellainen konkretia, mikä me ei pystytä niin kuin jo nyt lähes tuntisiksi venähtäneisiin videoihin niin paketoimaan kovinkaan yksityiskohtaista, mutta mä tiedän, että tätä Vuoksenmaa TV:tä katsoo varsin ahkerat, fiksut peleistä niin kuin oikeasti. Joskus jopa rahaa, mutta vähintäänkin hyvää henkistä lisäarvoa ammentavat ihmiset, jotka mielellään tutkii itse, niin alkakaa katsoa kaikkia näitä avainasioita, mitä me ollaan tänään sivuttu. Potentiaa, kehityksen ajoittumista, kielimieltymyksiä, matkamieltymyksiä
ja sitten tätä, minkä Make otti hyvin esiin, näitä lähtönopeusjuttuja, kengättömyysasiaa, niin itse tilastoiden tämän videon alle mä oikein toivon, että kommentoidaan ja niin kun me voidaan laajentaa. Mä uskon, että meiltä löytyy aikaa vähän niin kommentoida ihan niin tyyppi lähes orisuosituksia tai jotain tällaista, että niin kun, mä en takaa vastausten nopeutta, mutta mä ja omasta puolestani voi luvata ja niin kuin mä yleensä aina sanon Voxamaa TV:stä, että mä ainakin vastaan ja Make saattaa vastata ja niin kuin tätä mä tapaan sanoa, että video on vasta eka askel, että sen jälkeen niin keskustelu ja yhdessä kehittyminen on niin kuin se juttu, joten me ei ole saatu tätä niin kuin ammennettu hirveästi, mutta kuitenkin jonkin verran näitä konkretioita, mutta perusperiaatteet on tullut aika hyvin ja niin kuin tätä täydennetään paitsi tämän videon alla, niin myös mun Twitterissä, jos mä muistan oikein, niin Maspereadingillä ei ole Twitteriä. Niin silloin se menee, mä toimin sellaisena niin kuin keskusneitinä tässä, että kun Make on näin upealla tavalla antanut mulle kevään kiireisimpään aikaan, niin meille tunnin, niin silloin niin kuin mä haluan, että tästä videosta ja sen jatkoista saadaan mahdollisimman paljon irti. Ja mä tiedän, että tätä katsoo peliporukan ohella myös tosi paljon niin kuin hevoskasvattajia, varsanoistajia. Meillä on Maspereadingilla niin vähän myytäviä varsoja ja ne yleensä menee luotto-ostajille aina, mutta niin kuin astutuksia, jos joku tammanomistaja miettii, niin silloin kannattaa toki niin kuin käydä Maspereadingin nettisivuilla ja lähestyy Makeen niin kuin maileen tai jopa puhelimitse. Tässä on mies yleensä aina löytää aikaa vastata puhelimeenkin, joten ammentakaa lisää niin kuin pelipuolella ESPC:ltä tämän videon alapuolella ovat tutut ja mun Twitteriltä ja somesta ja sitten Maspereadingista puhuttaessa niin rohkeasti suoraan niin Makelta itseltään tai katsomassa vähän. Tuolla on kaikennäköistä kivaa tuolla Maspereadingin sivuilla, että on varsavideoita ja aika fiksuja oriblogeja, mikä Make on kirjoittanut. Että jos ette ole vielä käynyt, niin käykää tsekkaamassa toikin puoli. Joten hyvä katsoja, niin mä toivon, että näistä oli hyötyä, varmaan onkin. Kiitos sun ajasta ja ennen kaikkea kiitos Makelle niin ajasta ja tästä asiantuntemuksen tasosta ja avoimuudesta, missä me liikutaan. Kiitos. Ja muistakaa aina, että jokaiseen sääntöön on poikkeus. Toki. Me haetaan vain etuja, riskipalkkiosuhteita, tuotto-odotusta ja niin kun, vaikka meillä olisi esimerkiksi tietty strategia, mikä olisi varsinkin tuottava ja varsinkin osuva, niin täällä voi olla kolikoheittoja, missä pelattaisiin kolikoheittoa 3 kertoimella ja siltä me oltaisiin häviöllä 3 heiton jälkeen. Mä oon todistettavasti jopa nähnyt joskus, että Jorma Vuoksenmaa bluffaa pokerissa. Mä en bluffaa varmaan, niin kun, mä bluffaisin muuten Game Theory Optimal tiheydellä, mutta koska mulla on just tää imago, niin mä oon vanhalla päivänä vähän lisännyt sitä ja teen sitä oikeaan aikaan, mutta tää oli hyvä niin kuin tavallaan konkretisointi taas tästä niin kuin poikkeuksista. Että kiitos kaikille ja tää oli kiva.